Oikein paljon tervetuloa jälleen tämän suuren videon pariin. Mä en halua tuhlata sekuntiakaan teidän elämästä, koska mennään heti suoraan aiheeseen. Tänään me yritetään tehdä Futties 99-rated Lionel Messi ja meillä on tänään vähän kiire. Sen takia, koska mä en tiedä onnistuuks tää juttu. Meillä on Storessa, meillä on enemmän paketteja, me tullaan tänään avaamaan paketteja, me tullaan tekemään SPC:itä ja me tehdään kaikkemme, jotta me saatais toi Messi. Mutta niin kuin näette, meillä on 1482 plus player pickiä. Täältä tulee siis pelaajia, joita meidän on tarkoitus käyttää tossa Messin challengeissa. Ja heti ekana 91-rated Baneika Team of the Season. Ei olisi voinut, siis no totta kai olisi voinut olla parempi alku, mutta hyvä alku. Ehdottomasti toi Baneika me otetaan. Ja Baneika on just semmonen sopiva käyttökelpoinen pelaaja, jota me sit käytetään tossa Messin challengeissa. Toista pakettia vaan pyörimään. Mä tiedän. Mitä on nää paketit? Mitä on nää paketit? 95 Federico Chiesa. Ei herra jumala sentään. Otetaan se ehdottomasti. Siis ei tän pitänyt olla mikään pakettien avaus. Tänään tarkoituksena on vaan tehdä toi Messi, mutta siis loistava alku. Nyt Diego Mutinho Trap. Mutinho me saatais valioliigapelaaja linkattua, joten se. Koska meillä on aika paljon tommosia joitain hyviä valioliigapelaajia. Ja tosiaan näitten playerpikkejen tarkoituksena on saada nimenomaan korkea rating pelaajia, joita me voidaan uhrata, jotta me saatais se Messi. Sitten, seuraava playerpikki. Nyt. Oh my god. Ei tää oo todellista. Ei tää oo todellista. Ei tää voi olla. Ysikasi. Mitä? Mitä? Siis... Hei, niinku... Anteeksi, mitä? Siis nyt pieni stoppi. Pieni stoppi nyt tähän tähän videoon. Eli siis... Mä teen tästä kaksosasen tästä videosarjasta. Koska nyt me saadaan jo niin hulluja pelaajia, niin musta olisi väärin tavallaan videossa, jossa mä niinku yritän saada 99 Messin, niin musta olisi jotenkin absurdia, jos siinä videossa mä saisin samalla 98-rated Lukakua ja 95 Chiesaa paketista. Niin nyt me tehdään pieni semmonen, miten mä sanoisin, suunnitelmien muutos. Eli nyt me avataan nämä paketit, nämä player pickit, näitten lisäksi mulla on lisäpaketteja. Ja sit me ruvetaan tekemään kyllä tota Messi Challengea vielä lisää. Mut sit jätetään tavallaan se, jos me nyt saadaan Messi tehtyä, niin jätetään se tavallaan seuraavaan osaan se. No en mä tiedä, siis nää paketit, siis totta kai Lukaku otetaan. Kattokaa nyt, siis 4 82 plus player pickiä. Otetaan viides. Siis mun on ihan vaikea käsitellä tätä asiaa nyt. 85 Luis Alberto. Mitä korkeampi rating, sitä parempi. Siis, anteeks, mut onks tää joku vitsi? Onko tää oikeesti joku vitsi? Mun on tosi vaikea nyt sanoa tähän yhtään mitään. Nää on ihan mielipuolisia paketteja tällä hetkellä. Ei tässä oo mitään järkeä. 86 David Silva. Ei tarvii kahta kertaa miettiä. Siis nää on niin loistava, siis Lukaku mä en heitä, enkä Chiesaakaan välttämättä niinku Messiä varten, koska no Chiesa, en kyllä tiiä. Baneika menee, se on niinku ihan varma. Mutinho menee, Luis Alberto menee, David Silva menee. Ja miettikää, meillä on vielä 8 82 plus player pickiä täällä. Nää on ihan, ei tän näin pitänyt mennä. Siis mulla oli tarkoituksena ihan aidosti vaan avata, että mä saan just 83, 82 rated pelaajia, joita mä sit heitän Messiä varten. Mut Manolas tosta, mut tää on mennyt, en mä ajatellut, että tää menis niinku näin tavallaan hyvin. Sit Bergwijn, Muniain, Hakimi, kato se rimmas. 83 rated pelaaja 3. Jos mä nyt, niin no Muniain
otetaan Muniain ihan vaan sen takia, koska Muniain, toi on häiritsevä toi sana, mä en voi sille mitään, mut Muniain on siitä hyvä, koska meillä, no esim. David Silvan kanssa se saa aika kivan linkin, joten varmasti ymmärrät tämän mun tarkoituksen tässä. 83 Umtiti, 82 Ginter ja 83 Vela. No, Umtiti ehdottomasti, koska Vela MLS:stä hankala linkata SPC:ssä. Umtiti, ei kahta sanaakaan. No nyt on sittenkin ollut tavallaan 5 pakettia putkeen tämmösiä neutraaleja. Nämä Lukakut ja Chiesat, nämä oli ihan niinku spesiaaltapauksia. Mutta vielä meillä on näitäkin 5 jäljellä. Toivotaan, että me saadaan yksi yli 90 reitti pelaa vielä. Ja se tulee siinä, Alisson. Tai eihän se ole yli 90, mutta nimenomaan tasan 90 reitti pelaaja. Normi Alisson. Tää meille kelpaa, mä en tiedä. Mä oon pahella, niin toi oli varmasti aivan järkyttävää kuunneltavaa. Mutta Alisson siitä niin, ja lisää SPC-kamaa. Come on, 4 pakettia nyt. Kodin, 85 kodin, selkeä valinta, selkeä. Nää player pickit, mä tykkään niin paljon player pickeistä. Miettikää, siis joo, tämmönen, mitä muuten, mä haluun nähdä Lukaku hinnan. Niin ei, niin, 80 tonnia. Et eihän se niinku, se ei oo mitään päätä huimaava se hinta. Ja Chiesalla varmaan vielä vähemmän, ehkä joku 70 tonnia. Mut pointtina on, katsotaan nyt vielä toi Banekan Team of the Season hinta, 20-30 tonnia. Pointtina on se, et ei tämmöset player pickit loppujen lopuksi, varsinkin kun mullakin oli niin paljon untradeable pelaajia, kultapelaajia tuolla Nainkolan, kultapelaajia tota mun klubissa, niin ei nää maksa paljon. Tai siis kyllä maksaa, jos sä joutuisit ostamaan nää kaikki pelaajat. Sit nenällä, boom. Sit nää tulis kyllä maksamaan. Okei, 91 Coop Miners meillä on jo. Mut kyllä me se silti otetaan. Me otetaan Coop Miners tosta, koska me mennään tekemään toi joku SPC-messiä varten. Ja tota, heitetään sitten meidän Coop Miners sitten vege, joka meillä on jo. Sitten 90 Orsits. Okei. Ehdottomasti Orsits otetaan. Ja näin. Nyt me saatiin hyviä SPC-kamoja. Siis todella paljon. Nää me heitetään nyt klubiin. Coop Minersin me annetaan olla. Ja sit me hypätäänkin tänne SPC-ihin. Meillä on myös lisää paketteja, mitä me tänään avataan. Lionel Messi. Mä oon suorittanut nää 4 kalleinta. Ja en mä tiedä, onko nää vaikeimpia, mutta siis ymmärrätte, että niinku 91 rating scorekin ei semmoista ihan tosta noin vaan väännetä. Ja 6 mulla olisi vielä jäljellä. Eli näitten chemistry täytyisi olla 60. Tästä täytyy nyt vähän sitä ajatella tässä samalla, ettei voi ihan mitä tahansa pelaajia tänne heittää. Täällä meillä itse asiassa on Messi heitettynä. Coop Miners meidän pitää heittää. Se on niinku ihan se ykkösprioriteetti. Siitä meidän täytyy nyt päästä eroon, joten etitään se. Okei, tässä on nyt mun ratkaisu. En tiedä, onko se hyvä. Tärkeintä nyt meillä on siellä Coop Miners. Sitten meillä on André Bamba, Mukiele ja Klosterman. Että tässä tietysti on aika korkea rating pelaaja. Sitten meillä on vielä 3-8-3 rating pelaajaa. Tän saisi aivan varmasti 1000 kertaa halvemmalla. Mutta meidän täytyy näitä untradeable pelaajia nyt vaan heittää pois, jotta meillä on tilaa taas uusille pelaajille. Tää tästä. Submit. Ja sieltä me saadaan lisää paketteja pöytään. Ja mennään nyt sitten vähän avaamaan lisää. Eli nyt on 5/10 tästä messistä suoritettu. Ja meillä on, totta kai nyt me saadaan se Coop Miners, yes. Ja se on muuten aivan varmaa, että toi toinenkin Coop Miners me tullaan jossain vaiheessa heittää vege. Koska mä en ehkä näe tarpeelliseksi, että meillä, tai mä en niinku Coop Minersille näe minkään näköistä käyttöä. Nyt me toivotaan, että näistä paketeista tulisi jotain sellaisia pelaajia,
joita me voidaan heittää jälleen sitä messiä vastaan. No tää, nää cold pack, siis mun ei ollut ees tarkoitus tyyliin tehdä tätä pakettien avausta, mutta ei tän pitänyt olla pakettien avaus alun perin tän videon, vaan tän piti olla vaan, missä me saadaan messi kokonaan tehtyä, mutta jos mä tässä videossa avaan nää paketit, saan Lukakun, saan Chiesan sun muuta, ja samalla vielä otan messin, niin mä ite haluan jakaa sen kahteen osaan, koska sit mun mielestä tästä tulee jo liikaa. Tiedättekö te, että ei oo sitä yhtä punaista lankaa, vaan on 1100 asiaa, mitä yhdessä videossa tapahtuu. Ja mun mielestä sit siinä menee tavallaan se raja. Nää on paketteja, mitä mä en oo millään tavalla kerännyt. Näitä on vaan tullut. En edes tiedä ihan tarkkaan mistä. No just vaikka tosta, että mä oon tehnyt muutaman noista messi-challengeista, niin sieltä on tullut sit tällaisia paketteja. Ja nää on siinä mielessä tosi tärkeitä, koska näistä me saadaan pelaajia, niin kuin tossa äskenkin tuli. 80 rated pelaaja. Niin se menee hyvin johonkin noihin messiskuadeihin. Mä tein siinä mielessä ehkä virheen, että jos mä en tiedä, olisitteko te halunneet nähdä, miten mä ratkoin. Kato, 82 Chinter. Yes, hyvä, tosi hyvä. Sitä me tullaan tarviimaan ja käyttämään varmasti vielä äärimmäisen hyvin. Ja missä me sitä käytetään? Squad Building Challengeissa, totta kai. Mut niin, olin sitä sanomassa, että mitähän mä muuten olin sanomassa, nyt kun mä mietin, ihan täys ajatuskatkos. Niin, mä en oikeesti muista, mitä mä olin selittelemässä. Niin, tein siinä mielessä, nyt mä muistan. Kyllä se vanhalla vaarillakin vielä muisti toimii, eli olen siis suht kohta. Ja 80 Andre Almeida. Sitäkin tarvitsemme vielä reilusti. Ei nyt ehkä sentään kannata ylikorostaa joka ikisen pelaajan merkitystä, mikä me saadaan, mutta pointtia nyt vaan on se, että me tarvitaan näitä suht korkea rating pelaajia, jotta me saadaan vielä toteutettua tämä meidän messihaave. Se oli niinku semmonen, mä tosi kauan puntaroin, että mikä paketti tää on? Mä tosi kauan puntaroin, että kannattaaks mun tehdä sitä messi. Oho! 97 Mbappé, 97 Bruno Fernandes ja 95 Varane, 98, no Akun ja mulla on. Mä en tiedä, no heitetään nyt noi klubiin ihan vaan, jos me nyt satuttais joskus testaamaan, mä kyllä epäilen. Siis lainapelaajat on nihkeitä, tiedättekö te? Tyrara Gold Players Pack. Lainapelaajat on siitä niin nihkeitä, että ne on jotenkin silleen, et sä syty niille, et saa silleen, että tää on nyt mun muutaman peliajan. Ei se, kyllä mä sanon, että kyllä niinku ihan tarvii omistaa pelaaja, jotta se tuntuu omalta. En mä niinku, mullakin on laina 99 Neymar, niin ei mulla tuu siitä semmoista, että vitsit on siistiä omistaa tää pelaaja. Siinä tulee lähinnä semmonen, come on. Guendouzi, miksi mä sanoin sen noin? Henderson, ai perhana. Nyt tarvii quickselata 80 rating pelaaja. Se on siinä mielessä ikävää, että mä en haluaisi tehdä sitä, koska 80, niin kuin sanottu, hyvää SPC-kamaa. Walkoutin haluisin. Joo, tiedän, saatiin 95 Lukakua, 98 Lukakua ja 95 Chiesaa. Ja saatiin me totta kai myös Alissonia ja Baneikaa sun muita. Mut tavallaan olisi siistiä saada tommonen luonnollinen walkout, mikä tulisi paketista. Se olisi tosi niinku vielä semmonen ekstra huipentuma tälle videolle. Mut siis oli kyllä siistiä saada toi Lukaku. Vähän pettymyksenä tuli senkin arvo. Tiiäks, mä jotenkin ajattelin, että se voisi olla niinku tiedättekö te. Se on kuitenkin 98 rating. Se on kuitenkin Lukaku. Niin vähän mä mietin, että se voisi olla siinä vaikka 100 000, ehkä 200 000 pintaa, mut sit todellisuus iski kyllä päin kasvoja ja se iski kovaa, et se on noin 80 000 nyt kun mä kuvaan tätä videoa. Fred ja Nkunku, hyviä pelaajia siinä mielessä, että mitäköhän mä oon tässä toistellut koko videoa, joku voi kommentteihin pistää, että mihin Fred ja Nkunku mahdollisesti päätyvät. No sitten, 8 pakettia jäljellä.
tosta Coldplayers backi ja nyt halleluja. Ei tuu mitään. Ei tuu mitään järkevää. Pitäisköhän mun tehdä vielä yksi messin tota, ai ei mitään järkevää vai 84 Felipe. Sehän kelpaa meille oikein hyvin. Otetaan se. Ilomieli vastaan, mun äänitysohjelma vähän lagailee. Se on aina pelottavaa. Mutta tehäs vähän tilaa, eli roomia. Olipa taas fiksusti sanottu. Ja transferlista, herra jumala, se täyttyy. Se täyttyy kulovalkeen lailla. Älkää edes kysykö, mitä se tarkoittaa, koska ei mitään käsitystä. No, Rare Electrum Walkout. Totsi. Joku kova. Please, on joku kova. Englanti. ST, onko se Harry Kane? Ei ku Jamie Wardy, come on, 94 rating, saattaa hyvin olla, että tää menee Messin SPC:hen, mutta hei, walkout, se on aina hyvä juttu. En mä niinku Wardille suoranaista, hei, tää on tota tradable. Maksaa joku 40 tonnia suunin piirtein. Ja hyvät statsit totta kai, siis sehän on ihan selvä juttu. Mutta kysymysmerkkinä vaan tossa Wardin tapauksessa on ehkä se, että ottaen huomioon mitä kaikkia muita hyökkää, ja mulla on kuitenkin 99 rollee, no nyt 98 Lukaku, 97 Dybalaa ja vaikka mitä, ja toivottavasti kohta 99 Messi, niin siinä vaiheessa voi olla sellainen tilanne, että valitettavasti 94 Ward joutuu kyllä sinne taka-alalle. Ei sillä, että mulla Wardia vastaan olisi mitään, ei missään nimessä, äärimmäisen hyvä pelaaja. Mutta ymmärrätte varmasti, mitä tässä nyt haen takaa. Viimeiset paketit lähtee tästä pyörähtämään niin kuin kiepillä konsanaan. Ja toivotaan, niin no se walkout saatiin, joten sinänsä. Ja me ollaan saatu muutenkin tänään kyllä aika kivasti. Siis ensinnäkin tämä materiaali, mitä me ollaan saatu SPC:tä varten, eli toisin sanoen Messiä varten, niin se on ilahduttanut mua kyllä todella paljon. On tullut tosi tavallaan käyttökelpoista kamaa niin sanotusti. Joten odotan, kyllä mä niinku nyt oon aika vakuuttunut, että kyllähän me se Messi saadaan tehtyä. Me ollaan puolet siitä jo tehty. Toki siellä on edelleen aika kalliita juttuja, mutta hei, come on. Meidän koko squadi on täynnä korkea rating pelaajia. En mä tarvii kaikkia. Mä haluun panostaa nyt siihen Messiin. Mä haluun heittää mun ihan perus 90 rating pelaajia Messiä varten. Me uhrataan nyt PSG-kortti Messiä varten kaikki. Ihan kaikki. 82 Kruuse, hyvä. Hyvin menee meidän mihin se menee? SPC:hen. Mihin muunkaan? Rare Gold Pack ja Mega Pack vielä tältä päivältä. Sit me taputellaan ja sit siinä seuraavassa videossa mä uskon ja toivon, että me saadaan Messi valmiiksi. Jos ei saada, sit mä sanon, että sit mä oon aika pettynyt. Säästetään megapäkki sitä videon varten. Pieni nakki teille tähän. Nyt napsahti nakki. Oon pahoillani siitä. Mutta mä toivon, että piditte tästä videosta. Tähän tulee jatko-osa, missä me ihan niinku me tehdään kaikkemme, että me saadaan se Messi tehtyä. Odottakaa sitä. Olkaa valppaina, olkaa innostuneita. En yhtään tiedä, että mitäköhän mä olin taas selittämässä. Joka tapauksessa me nähdään silloin. Nyt se on mun puolesta. Moi.